Tämä on kauhea, Spike. Discord ja Chrysalis ovat palanneet, ja he ovat yhdistäneet voimansa. Olen varma, että prinsessa tietää, mitä tehdä. On kätevää, että olemme jo valmiiksi täällä Canterlotissa. Prinsessa Celestia, me... Ei, harmonian elementit eivät olleetkaan matkalaukussani. Päivää, sisko. Sain jo pakattua. Nyt voimme... Twilight Sparkle? Sain pakattua, joten... Nyt... Voimme... Et taida uskoa selityksiämme, ethän? En. En oikeastaan.